Tästä lähtee GoGolfin video käänty Ladies Open ja kilpailu. Ehkä voidaan sanoa, että odotetuin pelaaja Matilda Castri. Tervehdys Madde. Moikka. Sä oot tehnyt pitkän matkan Yhdysvalloista ja tullut nopeasti tänne Suomeen. Ennenkin oot vedänyt varmasti aikaeroa, mutta kuinka fressi on Matilda Castri nyt päivää ennen kilpailun alkua? No yllättävän fressinä, että on saanut ihan hyvin nukuttua ja iltaisin on väsyttänyt, vaikka yleensä kun tulee Suomeen, niin ei oikein meinaa väsyttää aikaeron takia. Mutta ihan hyvin on päässyt rytmiin ja päässyt treenaamaan hyvin ja muutenkin kaikki on sujunut hyvin. 8 vuotta sitten ennen kuin sä lähdit tuonne opiskelemaan, niin pelasit täällä melkein viimeisenä kilpailuna naisten EM. Muistan, sä olit silloin nuori, et vielä sensaatio, mutta susta tuli sensaatio, nyt tähti. Mitä sieltä tavallaan, tai kuinka paljon muistit tästä kentästä, jos et tuskin oot pelannut montaa kierrosta ainakaan, niin minkälaisia muistikuvia tai mihin sä rakennat menestyksen sitten tähän kilpailuun? No oikeastaan ei ole niinku muistikuvia siitä itse kisasta, että en muista esimerkiksi mitään lyöntejä tai tämmöistä. Että ei ole vaikka mitään sellaista birdiväylää mielessä, että tähän tein silloin birdin. Että lähdetään sillä tavalla nollasta, mutta kyllä mä muistan nämä väylät jokseenkin. Että kun pelasin eilen ekan kerran sen jälkeen, niin kyllä ne sitten niinku muistui mieleen. Että kiva kenttähän tää on ja hyvässä kunnossa. Että kiva olla täällä. Miten paljon nämä olosuhteet eroavat? Puhutaan esimerkiksi viheriöistä. Nämähän on aika, voidaan sanoa, että nopeat vai hitaat, riippuu vähän mihin vertaa. Mutta kuinka paljon sulle tuottaa tavallaan työtä se, että sä tulit näihin olosuhteisiin? No oikeastaan ei ole niin suuri ero. Kuitenkin no, täällä on niin kuuma nyt tällä viikolla, että on tottunut pelaamaan näissä helteissä viimeiset viikot. Ja viheriön nopeudet on aika samat, että suht nopeat täällä aurassa myös. Että ei ole sillain niin kuin olosuhteisiin tarvinnut tottua sen enempää. Peliseura varmasti aina vaikuttaa, joskus on kiva, toisinaan vielä kivempaa, mutta minkälaisia ajatuksia herättää se, että pelaa huomenna Sanna Nuutisen kanssa ja teillä on varmasti tämän kilpailun suurimmat väkijoukot perässä? No kyllä se on tosi kiva päästä pelaamaan Sannan kanssa. On siitä on kuitenkin aikaa, kun me ollaan viimeksi pelattu yhdessä ja silloin siitäkin, kun me ollaan viimeksi nähty, että varmasti tulee juteltua paljon ja kerrottu viime hetken kuulumisia. Kiva päästä Sannan kanssa vetämään. Hyvä. Paljon kiitoksia ja hyvää peliä huomiselle ja koko viikolla. Kiitos.